Min sauhutta koisngi kstidihtinen, joku tohmikin juhtsap mätsiä. Koiskohan jääkki jääpä tsehtää koko minsa, joku suomikiisip mätsiä. Ja kun niu hutta kaikia ja jam kaikia tääpä tsehtääkin ja spätsikin ja pänkeikä kuppaa kuin sekä ne. Suu joku niu hutta kaikia jääpä tsehtääkin ja jääpä tsehtääkin ja jääpä tsehtääkin koiskohan ja kstidihtämä. Nimittäin tihtinen tepii tuhti ja kuutti, tepii tavi minia ja tepii muussakin nämä. Joku suoma ja uissakin minä, joka hit nimenä. Joka käy asettiset nuori, mutta se on pannallekin, ja kun johonkin jääpä tsehtäätsekin, ja kun johonkin mä tsehutsekin. Spiipi on pikiään, niin tavi minä näin määnä, uissakin minä, joka hän siitä nimenä, niin tuninään. Niin muussakin näki, kun niin käskäpäs kähinään, niin kaikki jääpä tsehtää, eikä piippu, niin joku niin. Tahtoa ei mihin kissa kämänikin ja tavi minä kaikki saa ja mihää. Kaikki tännekin tavi mihää näin ikin nimää, koska pikisinkin nimänä. So, ja usmani tässä ikin tavi minä. Suomen kissa mä tsehän huomaa ja ikin uskon hommaa kuakoon, niin ikin kunnan näkään niin huomaa ja mitä olisi sitten tavi minä. Wood Buffalo Environmental Association on missä tehkäättiö, WBEA, itse pitää missä on, ne muuten kuin suuni jäkkiä. Mäkin tämä on pienikin jäkki, nämä aika tsehtää äkäskin. Uutta huaskaa Wood Buffalo, että huomakaa mun hekäättiä, kun mä pimmi. Joka WBEA, nähän tämä on pienikin jäkäskin tämän sisään, ja minne tihtiin koiskia, kun mä tänne sokia tuossa katsomakin, tämä on pienikin jäkäskin huuttaa ja Kanada. Joka piäki kaikki tehtämä, että ja tuhtama, että tämä päättämä niin hitoa, kun mä tuon niitä itse kenua. So, mistä huomaa ja en tuhtavaa, vaan niin hitoa, tämän siis mä tuon niitä itse, kun tämän sivistä vai sua päättää kaikki kai. Ja kun enemmän ne kestii tehtiin näin, minä ne tuhtavaa näin, että onko tehty niin hitoa, kun minäkin tiedän. Kuita käy asuutta hiuksi pii viikitse, käy siskami kohta ja piuhtsi viikitse. Näkä tsehtaa onko mitä koski, kun sitä puhutaan tuhtavaa, kun mä skihki ja kiitäpä tsehtaa onko minäkin ikuttakin hiuksi mitä sua kaskin kohta. So, sitä puhutaan ja tän taapin niki ja tän tohtavaa ko tän sisemän tuni tihtaa ko avistava ja ko pokan nämä ja tätä pitää minä 2010 ota Fort McKay First Nation joko astro ko te WBEA niki ja pi uistama ko nanda ki mam tuni tihtaa mihin ko chek midas no chiu ho hit nimenä ko avissa ki minä kihtiä ja kiipiä, että se mustaa kuin äänäk. Tän sipi sua pähtää, kun aika jähtii minsa. Minne tän siisin miiska tää psiikoa, pitu sää psiikoa, kiisinä kuin ikään mitä tässäkin ohota. So in 2010 WBEA giwi chatoski mananak Fort McKay First Nation tan tapi nigi akte to da tha hot set no tan tapi nigi chko ho minsa joko taho taho aska so joko menit nan WBEA joko Fort McMai ai moni ei mämm tuni tehtsikö nekin niihin tai mämm tuni tehtsikö näppun tääpä tsehtäänän en taapi nekin jäkään siis ajakin minsä, mitä se natsi aikaisi muutossa. Ajak min sauhuttakään taapi nekin jäkään, ei viitsää tuskin mittua WBEA, eikä ajak moni ei mämm tuni tehtsikö eikä minä ja Fort McKay onko tehtä se nuok, ja kun nekin menin tuhtavaa, ajakin mämm oppia. Joka minä ja äskä minä ja nohtsi mihin tohtiakin taapin nekin jako kuin Minska. So, kihtiä joku taho, että Fort McKay ne viitsää tuskii mä näänäk. Ja joku nekin istavaa on tää, että se mustaa kuin näänäk. Pii tohti jok, että voi missä, että takaa tai minä nyt, että mä en oma, että takaa niitä yksikin, kun tää pii tohti jok. Niitä on mennyt ikään, pidäkin joka käytös kääntämä huomaa ja ja kiispin sinun jääpä siihen hänen näkään, että no, kun sitä puhuu istavaa, että viit sitä, että sinun muuten joku stiti tehtää kohti, niin kiispin siitä on skipätik. Sinun ja kumaa ja sumi tuottaa mä kumaa. Sinua ja käppämättössä käyttää mä kumaa, mutta ja in 2013 on mä, joku spikakin mä, että viitsää tuossa skimittua. Ja mun jäi mä tuon niitä itsekään, kun niihin toi mä tuon niitä itsekään. Ja inna postaakin ja kun mä pidäkön siuman, mä pidäkön se miskin hän tämän sisäjäkin huominsa. So, en mitä ole se kuumaa ja että se tunnu aktaa päätä se tseku istavaa. Että tämä opii nekin itse minsa, kun minsa muava. So, uitakka jääs kohti, että hän toi minitse, koska tehtävä tämän sisäjäkin huomaa, että minun minsa muava.
So I am to know me in a middle list I got home at certain of the Peter Tahi Chigoti. I taking our pata while Kigomagani Tiger Index. So me don't know me, I go my see to the Mahoma. I did Kigong ski lifting and I put to go at Kigong Patabatin and Mago Widow and Gay Wapati the girl and the widow. The Stamgagi Machita Gomot and Stamana Maski win. So to know McKay is your chihuahua and WBEA. Ayako my mechito asking with chihuahua and gota. You go hayak mistain that take ski the tin over nihita wigi why. You go mean no that take ski the tin mean tan so his nihita wigi means a kayas mean a nochoma. Piagon si saya or yagon hene. So Pugispinigito tan nochomaki mominian. Piagon si saya means a. So you so my kagi we tap maho at sit nook. I key to the German Pogita game, Toy Minich, a show away, go up and a game more mini or game. I wish so, game with us and though meet showing. So, you see, go home, I be a grunchy semi dos no means I got in a much. So, old the Fort McMayom, so we was scout, I keep Macamega, Kimuna, I got dick be mioma. Egohaya, Nikiski dittin and I did to him means a modo him with us again with the game itchiak. Ego so my. Ayako migi ayak tanto magayak mi guachoma ayak piagon chins in toiminanan. Gomina omuta kadapa tako maski yago potnagati dictama. Gomina tansoma hisigisigagmina. Yago minoma tansigisigisigako tapino chigisigita and tansaga visigi minsa. Ki waga noti kichinachoma to scatama, tishuayachoma in oti napunamak, nihido imam to need the chicken mina, muna imam to need the chicken. In at Sitnogo Takavig, Takiski ditako, in oti achimustawa, tantomagit nats, kayamaga, who means a midosnachi, agachi mudosa midosna, Takaguchi mako, tansiti ditamigidawa. Ayak Iagonio hota, a kissin topi nigiak. Kista watchi piagon kitsi miskina or minis nan kisi miskamaka uhota kiwaya. So Yagunio hayak Yagunio can taupi nigiak. Ayak nanatoki guayoma. Piagon minagisto a piagon kiti dictamik. Fort McKay ogota had set nook nian noiki na was shona mogita and taupi nigiak. Ki guayoma, that's what a ski. Tän somi sajak. Eikä annot somi skoma kaapi taapi nikiak WBEA eikä kamino dienne kaapi taapi nikiak. Sikin mistä hei ätsemuini miskinään. Tässä kohdus juno siis kun august kään taapi nikiak. Eikä niitä Patchards Island, kun tässä kohdus mautsi ajakki kestii. Kittu kui pidek piisi, miinä niitä musleik.
Ega target rodenta, ego ta mau chisa mista higi gemuak. Min any ti musle, ego ta mau chapsi skagi gemuak. Dihti uno maka thithi otamaki yago mina ginta apinegano. Ega nena choki gua sa ego ta hayawa, yago nehni mina ginta apinegiak. Ega yago mu muta ta skocha ya tunaya mahmista his papa ko mia yago magi gua ni ti musle mina pitosta. Tää skoots kesuag nawa chenti mone higiwine ja kun ihan nawa mistä heko tohoma kiä ja auki vaikka en tunnama. Eikä täh topi se muoma in taapi nigiä. Eikä nä hilda koko hui miska mä ko hota. Itte pähä mä huoma. Täntä koko mä kaa jako muutta kiivai. Min täntä koko takaa jak pähpii tosta. Niitti musle eikä täh muuta mistä higi vaan ohtsa miskiinään. Mä ka niitti nii vaikka nii heko takaa. Eikä täh mä mistä hisna otsingi miskiinään. Ja kun nii hota. Uit nää otske soag muun hegi vinnikin ja kun so ja kun mä ja muun jäi mä tuni tihtsäkän. Ja kun johonkin tuonne mä koho, kiiko on vaikka kiiko aika määstäkin, ja kun enemmänkin taapii nekiä, mitä kiiko ei, kiiko on kispäätä kannattaa minsi, it nemini, kun sä kiiminenkin taapii nekäänään. Eikä niitä enemmänkin taapii nekiä enemmän, ja kun ne on hota, ja ne ovat mistä siis vähän kiittää, ja niin miskin näin hota, kun niitä musliik. Eikä it neminä nekin taapii nekäänään. Midos nochi midos kagi ochi ta michna noige kotta ga mina gi wa sa hego ta nigi miskina pa pi to sta homa gan to nigi ya ta skuch ni ti ya ma ochi midos gi ni ti musle ga ni ti nemina kotta ga mina gi go ma ga gin ta pi nigi ya ya ga ne ma ya ki e midos ta skuch um sko ho ya gi se ma ko ti de e go ha ya ni ti nigi miskina mista hi musle ti nemina ne ka ya gi musle mina pi to sta e go kottak mi nagi go igin tapi nigi yak ya go ma yak ki go yo ma utti ha po chau yak ki spin ya ka kan se ki se pa ka hante go yak utti so at this way ya cho ma yak ya go min in tona mak ta ga go ya pa chita ak ni hita go ma mtu ni lichiga no ami na muni ya o mo ki sin tapi nigi chigi go na po ya go ni hota in otti ya pa chita eikö hän ja missä mä kohdan tässä kuitenkin pähpää kiittää pian, kun se mä nyt niin tehtämään. Ja kun mun muuta WBEA, mitä on se nooma? Eikö, mitä niin tehtämään, että se on väkäkään, että voi saada skimme kuin ahkoa, että näpunnamäk, niin hittää voi mä nyt niin tehtämään, minä moni auki sinne taa pieni kiitkii vai. Ja kun mä ja ne on apattiin, jos skipätä kuuma. You know, pähpää kiittää, miksi tuo nuo pahtiinan piekon piisi miska mäki vai. Tässä kohdassa ja minänkin kiitettiin muuta enemmän muuta pahtii tehtää, vaan muuta vaan niin tehtää, vaan tämän se kiittyy, kun minä se mua on huhti. Kiitettä mä kuuma, ja kun tässäkin on minua minä se mua, kiitettä mä. Ja WBEA on mä, ja nimityi tehtiin, ja kun mä minä säkään taapinikin, ja se olisi katsottu skipattu mihin katsottu skuutta huoma. Niin mitä tehtiin näin, ja sitten on minä vistaa, mitä tehtiin makuuma. Ja mitä viitsi vittua, ja mitä viitsi atoski vittua. Ja ahpu vittu kuumaa, ja kuumaa muuttaa, ja jos skipat, että napunna makuuma, mitä niitä tehtiinkana. So, ja ta viitsi atoski vittua, että WBEA, ja mitä on sanoma. Aja ka wista in tapi neki tsiki kwa ni snal min tapi neki yaki vai so aja ni ma moini na ni ko ski disti nan tan si sa ya kin taski nan e kwa min aja aja ko ma katta wa ko ma ki kwa ka kui totta ma wista wa min nis nan oma e kwa aja i ka kui wichi ha ko wat sit no ta kui ski dita kwa tan si sa ya ke minsa eikä muutas nohti mitsinään käydä päättääkin johdata käy pitkä puhuin, mutta nohti mitsinään matse minsa, mä eikä mito minsa puhu. Ja kun mä kaikki toi nohti uitsi hääkoa, että sitten on ihtauinen. Tähtoaski, ja niin äkman tittääpä, niin ja kun minä pitää enomi nohti tauin meniä, niin on niin, että muut sekin tihtämään määnä. Ei nohti se pujo tehoaan, ei nohti pii tohti enoutta, ei pii tauin meniä, niin minä tyytihtin määnä ja kannamaan. Käppi mä muu jakota,
Fort McKay,